Katukuvassa opiskelijamyönteiset etuja tarjoavat yritykset tunnistaa kätevästi sinisestä Slice-tarrasta. Opiskelijan kannattaa hyödyntää etuja aktiivisesti läpi Suomen. Näin saa kovia etuja ja säästää selvää rahaa. Tarrat sijaitsevat useimmin ovilla ja kassojen yhteydessä. Kannattaa kysyä ja käyttää etuja aina nähdessään tämän tarran, jopa silloin, kun ei olisi katsonut sitä etukäteen sovelluksesta. Osa eduista on jatkuvia eli aina voimassa olevia, kun taas rajoitetut kertaedut lunastetaan kassalla painamalla sovelluksen lunasta etu-painiketta. Kun matkustaa, kannattaa aina vaihtaa sovelluksesta paikkakuntaa ja hyödyntää paikallisia etuja, varsinkin kovia kertaetuja, joita voit käyttää läpi Suomen. Kun etuja kysytään ja käytetään aktiivisesti, saadaan niitä hankittua jatkossakin lisää. Slice toimii digitaalisena opiskelijakorttina, joka on kohdennettu henkilökohtaisesti. Opiskelija, ota siis oma siivusi. Nämä edut ovat sinua varten.